Moi kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja viime mun video, niin mä en ole varma, mutta mä en melkein itekään jaksanut katsoa sitä. Niin siinä sitten, jos joku kelasi sen pätkän, niin nyt vielä sanon tähän alkuun. Niin että sitten kun mä saan 10 tilaajaa, niin tulee spesiaalivideo, jonka te saatte päättää. Mutta tosiaan, nyt kun se ollaan nyt, niin moi kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja mä kuvaisin tän ihan muuten vaan, koska, no en ihan muuten. Tässä on mun kaikki hevoset. Tossa noin. Ja mä ajattelin, että mä voisin tällä videolla tehdä hevosten esittelyn, mutta käydään tää varten pikaisesti. Et joo tässä. Tälle ja tollesti ja tollesti ja tällesti ja tollesti. Mutta tähän video on nyt teille salaisuus. Mä tosiaan pidän mun keppihevosille joulun. Ja silloin yksi tietty hevonen saa toimia joulupukkina, silloin ihan asukin. Ja mun tehtävänä on olla sen apulaistonttu ja tehdä sille lahjat. Ja mitä mä tiedän, kuka se on, ja mun hevoset ei saa tietää tästä mitään. Joten älkää kertoko niin. Elikkä niin. Tuo hevonen, jonka mä äsken näytin, niin se on se. Ja mun pitää kuistaa, koska mun hevoset kuulee mut muuten. Mut joo, niin nyt ruvetaan tehdä lahjoja. Joten joo, nauttikaa. Nauttikaa te vaan. Tästä laitetaan nyt töpseli seinään. Niin. Ja nyt on siis jo yö. Joo. Mä rupean tekemään kaikkia tämmösiä varusteita ja tämmösiä. Mä sain paljon kankaita. Tai mun mielestä paljon kankaita. No en mä nyt osaa sanoa. Onko tässä paljon, mutta me tarvitaan tietysti kaiken tämän alusta. Ja tehdään semmoset hienot. Nyt tosi hienot jutut. Niin käytetään tämmösiä. Tässä on meidän kaikki tarvikkeet, mitä me tullaan käyttämään tällä jutulla ja siitä tietty eri kangas. Mitäköhän kangasta me käytetään? Mietitään sitä sitten. Sitten me tullaan käyttämään tämmöisiä helmiä. Käytetään 2 tämmöistä helmiä. Sitten mä siitä tällä hetkellä vaan katson, että mitä täällä on. Käytetään tämmöisiä sinisiäkin palleroita. Tähän yksi näistä onkin vähän pienempi, niin ja otetaan tuolta vähän isompi. Tää on nyt vähän isompi. Niin tässä meillä on kaikki tommoset. Sitten katsotaan. Noita me voidaan käyttää. Otan hetken siinä. Saatte olla hetken nyt siinä. Mitä me tullaan käyttää? Me tullaan siis koristelemaan tämä. Niin. Saatte olla tuonne koristelemaan. Tullaan käyttämään tämmösiä. Ja meillä on tämmönen meriteema, joten käytetään vielä vähän 2 tämmöstä. Ei noita, ei näitä enempää. Ja sitten näitä. Näistä tullaan varmaan, en tiedä tullaanko käyttää mitään, ehkä noita kukkia. Tai sitten noita sydämiä. En osaa sanoa, koska musta näyttää, että on jotenkin meriteema tai tämmönen. Sitten mehän voidaan ehkä, tää on nyt ehkä, niin ehkä maalataan siihen joitain kuvioita, niin se olisi vaikka siniselle ja hyvin täällä menee joku ötökkä. Niin kuin, mitä sinä siinä teet? Ei sopi minulle. Se lähtee karkuun. Noin sain tapettua. Kauhea oli kyllä. Niin tämmöistä sinistä maalia. Tullaan varmaan käyttämään. Riippuu kankaasta. Me tullaan varmaan tekemään
loimi. Ainakin tämän perusteella, koska tässä on niin paljon näitä asioita, niin me tullaan täyttämään. Kyllä siihen varmaan loimia. Mulla on kyllä suurimmaksi osaksi se loimia, mutta ei se haittaa. Sittenhän me voidaan tehdä koristeita sillä välin, kun toi kuuma liima lämpeää. Niin tehdään tämmösiä koristeita. Käytetään siis tämmöstä, niin voidaan tehdä tämmönen joku koriste. Hieno, ja otetaan täältä joku tussi. Mitä me varmaan tehdään jollain sinisellä. Niin otettaisiko vaikka tämmönen tussi. Ottakaa tarkennan vähän paremmin. Tollanen. Ja sitten tämmönen. Ja sitten ehkä tämmönen. Tässä on meidän kaikki tussit. Ja lähdetään nyt heti piirtämään. Elikkä mulla on tässä tämmönen paperi, johon mä tuun sit leikkaamaan sen jutun. Ja tää on nyt vähän huonoa. Tää, niin tämmönen papru. Tää on tämmönen, mä en tiedä, tiedättekö, mä piirrän tähän reunaan, niin mä teen tämmöisen kuvion ja sit mä voin liimata sen siihen loimeen. Mutta te ette valitettavasti pääse näkemään sitä, koska tää on aika monimutkaista, niin sen takia. No niin, tällainen tästä tuli. Laitetaan nyt nää tussit tuohon. Ja mä etsin tässä saksia. Että löytyisiköhän täällä saksia. Täältä jostain. Löytyy. Ja no niin, ja tälleen. Niin nyt tämä. Ja tässä on mun mielestä paitsi, niin, se kangas vielä. Mutta tässä on meidän kaikki tarvikkeet, mitä me käytetään. Elikkä du, ja sitten vielä se pääjuttu, mitä mä oikeastaan niin laitetaan nämä koristeet ja sillä ja kaikkea, niin joku hyvä tämmönen hieno väri. Joo, niin tämmönen joku hyvä väri. No, käytetään nyt tätä violettia. Vaikka tätä te et nyt pääse näkemään, koska tässä mä tarvitsen aivoja. No niin. Ja nythän tää on siis valmis. Ja tässä tosiaan askarteluvideoista. Niin nyt aukaistaan ja tosiaan liimataan tuohon reunaan liimaa. Ja mulla ei ole mitenkään paljon tätä, niin tää saattaa just näköjään menee vähän ylikin. Mä käytän aika paljon, mutta nyt meni lattialle vähän, upsis. Mä otan sen vaikka tämmöisellä pienellä jutulla. Oi, no niin, kiva. Joo. Nyt pieni accidenttitapahtuma. Mun tarkoitus oli niinku vaan, että mä saisin sen lattiasta pois, mutta käyhän se näinkin kylläkin. Se käy, kyllähän se käy näinkin. Kyllähän se käy näinkin. Mikä ettei. Palaa kädet. Ja nyt tehtiin valitettavasti. No niin, no nyt tää on tosiaan liimattu. Ja nyt ruvetaan sitten vaan koristeluitten pariin. Mutta sen, minkä mä ehkä ensimmäisenä tekisin, niin on, että kun tähän tulee näin päin, niin että mihin mä haluan niin kun nämä. Että tulisiko tää sitten niin kun tällä tavalla. Niin kun tolleesti. Pitäisikö laittaa reunaan. Oho, yksi menee jo vähän ylikin. Ei. Ja sitten niinku tällaista. Varmaan näin. Liimataan näin, mutta joo, ja nyt mä tosiaan nyt liimaan, kun te ette valitettavasti taaskaan näe tätä. Anteeksi siitä, mutta kun en pystynyt kuvaamaan. Ups.
Joo. Nyt näytti vaan mustaa tässä, mutta nyt se on liimattu. Joo, ja te varmaan nyt mietitte, että no voiko se täyttää, jos se on liimattu, mutta mä käännän tän toisinpäin. Joo, niinpä itse asiassa. Tän munkin. Näin. Tadaa! Sitten olisi näitten laitto. Mä ajattelin, että kun mä laitan nämä, niin jos laittaisi silleen niinku tuohon. No, tollasena. Tää nyt on vähän väärin. Noin. Noin. Sitten joo. Jotenkin tulee. Näin. Nyt on liimattu. Sitten merkin laittaisi tuohon. Joo. Sori nyt siitä, kun ette nyt näe tässä mitään, mutta en pysty kuvata, kun pelkään sitten, että poltan sormeni, mutta nyt liimataan. Tai no, on vaikea selittää, kun te ette nyt tiedä, mitä tässä tapahtuu, mutta nyt laitetaan tällaisesti noin. Mä painelen tätä hauska paino. Se on siis nyt liimattu, mutta tuolta laitetaan kuuma liima, niin olisiko tähän voinut sitten tulla sitä? Jos vähän hienomman näköistä kuin nyt noissa reunissa ja noissa, niin please tähänkin reunaan. Ei, niin se tahdo tulla. Niin se niin kuin haluaa. Onko tämä mulle? Se ei ollut muutenkaan mitään korista. Ja joo, ja sitten on vielä, täälläkin ei tarvita kuumaliimaa, joten mä otan nyt. Ai. Tämän kuuman liiman pois seinästä. Ja sitten en ainakaan unohda, laitan sakset kiinni, kun jään vahingossa auki. Tää maalihan on siis tällaista. Ja tää ei haise miltään niin kuin mun lempparihajuilta. Mä otan ihan vaan tähän. Ihan tälleen vähän. En halua mitenkään ekstra paljon sitten kaikki. No ei nyt tahdo tulla. Mulla on vähän juuttunut. Tää on aika vanhaa tää mun maali, niin tää ei nyt tahdo tulla. Mutta mä siis tällä roskalla maalaan tän nytten. Oli tämmöiset siis kuviot. Nyt tätäkään te nyt valitettavasti pääsen näkemään. Sori. Nähdään kohta.